vaan resettaa chatsia pikatialle. No niin. Tässä biisissä euro on kriisissä. Jytty! Vahva on tää räppi, nyt palaa herrain näppi. Jytty! Miten jaksat, sinä maksat! Oh. Hyvä nauti. Mitä vittua? Keskeytti. Keskeytti tää. Vitu formula leijuu tästäkin jopa silleen. Mulla käy joka päivä tälleen näin. Jos mä resettaan, niin mä pääsin alas. Jumalauta. Oikein hieno sitä lensi. Niin juu, ja tässä olisi tää 90 tilan spesiaali. Taas! Huomasin, et ei ollut mitään. Nyt missä sä olet? Lentelee täällä päkkäreitä ja Oho! Oho! No. Se lähtikin keulimaan. Formula. Ai siinähän sä. Oi Oh! vittu! Hyrrä! Olen hyrrä, olen hyrrä. Ei, miksi? Vittu. Miksi? Why you do this? No. Mene. Onks tässä kuulunut sitä turbo? Mitä vittu nyt heitää? Turpa lentää. Kato vai suoraan. Matka jatkuu. Vittu renkaat. No ihan. Sieltä tulee vastaan joku. Toivottavasti ettei se oo siinä ramppien välissä, saatana. Ei olla. Osutko? Osuit. En osunut. Vittu! Mä tuun vielä! Mitä vittua? Mä pompin jossain. Katoppa mikä näköinen tää mun vehe on. Sori läskimies. Se oli se ketä päin mä ajoin, se Fat Boy. Ai se, joo, just. Mennään varikolla. Ei tuu uusiksi. Mä oon täs rampille, oho. No vittu mä menin maalle, Se saatana. kaatu. Mikä No, kaatu? mä tuun. Tehdään joku yhteishyppe, että molemmat lennetään jostain samaan aikaan. Joo. Oh. Kato tää. Oi vittu, siinä on tommonen juttu edes. Voi vittu. Tup. Joo. Oho! Ei! En ihan Mä päästä koko ajan. En ihan päästä tonne. Mä pääsen! Ei! Tyyppi Oho! Ei, se meni yli. Mä meinaan tukehtua tyhjyyteen. Vittu. Otetaanko viivat? Joo, meni jo. Tää voittaa. Onks sut ihan varma? Ole. Katos tätä. Ai sit vittu sit. Hei, pääsen mä sinne. Mitä mä lennän tää? Pääseks mä en? Voi vittu! Mitä? Mitä? Ei! Kimposit sitä siitä? Joo. Kimposko? Joo, tuli jo.
Ei kyllä mennyt vittu lähellekään. Ei niin. No nyt tulee, katsotaan. Katon. Tumma kyytiin. Tää menee muuten, lyödään tonnista vekoon, tää menee. Okei. Oh yeah. No ei kyllä vittu vähän. Läheskään vittu mene, eikö menisi kyllä aika lähellä. Toi ja... Siinä. Nyt muuten vittu menee. Kyytiis. Joo, tuu vaan. No niin. Mene! Ei me. Ei vittu lähellekään. Vittu. Kuinkahan lujaa siihen pitäis ajaa? Oisko 200? Olisikohan tuolla uju setillä. Vittu hieno nimi. Ui. No niin nyt menee! Tai sitten ei! Ei! Tuu kyyti äkkii! Mitä? Ui mä pääsin tän! Jumalauta! Kato! Mä lentelen täällä jos soi, kato! Kato nyt! Et sä... Mitä kuuntele, mun ratti tärisee. Vittu toi sun eturengas aika hieno. Kato mua mä pääsin tän! Kato mun takapyörä. Kato mua mä pääsin tänne. Mä tuun sinne mukaan, venää mä tönäsen sun sille, et sä lennät sinne. Joo. Kuluja sä ajoit siitä. Lujaa. Okei. Ui! Ei! NYT nyt! Mistä me mennään? Ei! Mitä? Mitä? Mitä vittu hyrrä saatana? Vittu hyrrä saatana, kato keskeytti. Hitto, poliisi. Sulla on kyllä poliisikypärä. Niin joo, eikö sekin vitu seksikäs? Oh. Nyt mene! Mitä pidonhallintaa tarvitaan? Mihin tää oikein lentää? Vittu! Mitä? Sä ehkä pääset tohon siihen... Oi mä pääsin! No meni läpi. Mitä? Oi vittu. Oho! Ei! Se meni yli. Saakeli. Se taivaan lentelee 3 autoa. Mä näin ne kaikki 3. Yksi niistä olin minä. Jep. Penkitin tää ilmas meni 330. Aja 3 kaasupohjasta normisetupilla. Okei. Sitten pongaisee siitä jutusta sinne laatikkoa. Joskus. Okei. 107. Perska! Mä menin lakihiitille sen pois. Ai joo. Tuo lentää joku tuolla taivaalla taas. Anteeksi. Vittu XRTL vaan saatana. Ui! Ei yli. Nyt tuu ton ramppiradalla XRT-kaa, jota Saudi-Arab Sebu ja tuu driftaa munkaan. Sieltä pääsee muuten sin boksillekin. Vittu. Mä koitan. Mä Oi läheskään näillä se teille. Mä koitan. Tuu tätä ramppirataa. Ahaa. Mistä semmonen? Mistä semmonen lähtee? Täältä. Tuu seuraa mua. Joo. Täällä autioon. Mulla on paljon kaikkia. Tänne näin. Mä en syö karkkia revi siitä.
Joo, Homo. Ai tästä pääsi tännekin. Mä Me tulin taas vaan. Oho! Uppista kekkaa, helvetti. Mitä sais olla, saatana? Opsi. Upsi dupsi. Upsi dupsi. Hyvä. Tunne. Nyt koko aika, helvetti. Mitä sais olla? Yllätys! Surprise, motherfucker. What? Mitä mä jäin tähän? Katso, mä jäin tähän tälleen katolleen. Tähän rampille. Joo, mennään. Sylplise. Ota vukraara. Olis Swifty. Fakrar. Kato, mä oon tälleen taas. Tuip! Ha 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 ha, hyvää joulua. Hyvää vappua sullekin. Onks nyt vappu? Täh? Onks nyt vappu? Joo. Oikeesti? Oh. Ihan oikeesti? On. Nyt saa vappusimaa vai oliks vappusimaa? Onks se tosissas? Oliks vappusimaa? Ei vaan kusta. Hoho! Oho, joulupukki sanoi, että hauskaa jao. Jaffa! Hyvä jaffa! Mitä mä sanoin? Joulupukki sanoi hohoho, hyvä jaffa. Eikö se juo kokista? En tiedä. Nyt ollaan täällä ramppiradalla sitten perkele. Vitun hyvä alko. Mene! Ei! Ai terve! No serve vaan perse. Eiku mitä? Mitä Swifty tulee vitu siihen? Ai ihanaa vaan sit niin. Kyllä se ihan hyvin meni. Okei, oot sä ihan varma? En ole. Ei se mene. Mä jäin tänne. Päälle. Päälle. Kolmelle. Kenen päälle sä jäit? Itteni. Mitä? Oho, ei mun pitänyt painaa enteriä. Oi vittu. Ota juu. Okei. Just. Kun mä kysyn, kenen päällä sä olet itteni. Sun piti... Mitä sä teet? Mitä vittu sä teet? Sä vaan tulit eteen. Eteen. Oh. Vittu mä menen se tukehtuu saatana. Mitäs nyt teet, kun mä oon tässä? Näin. Ei kusta. Otivie humjier. Ui, toi yks keuli tos, näit se? No vau, mäkin osaan. Oho. Nyt mä pääsen tonne. Mikä meistä ei pääs, mä tuun. Äiti ei päässyt, kun mä tekin. Mikä mulla spämmis pesi? En mä tiedä, otetaan endosetupit ja mennään se seinä läpi. Mikä se ei? Ai joo. Ootas. Tehoja ihan helvetisti liikaa. Prää. Prää. Missä joudut? Mä oon täällä äitis kanssa. Siellä. Mä oon täällä äitis kanssa, poika. Joku spam mulle skips. Oho! No huppista vitun keikkaa, kuka spämmii mua? Mä haluun nokan ihan ryttyyn niinku äitis oli. Ihan rytys. Okei.
okei. Ai saatana. Anaa vaan perkele! Mitä tässä näin tapahtuu? En tiedä, mut käkki tuli silti videolle. Hyvä. Saatana. Mukkelijalat näkyy tosta. Kato puskuri. Täytyy ottaa lähikuva. Älä aja päin. Mä näen. Ei mut kun mun täytyy ottaa itse lähikuvaa. Väistyy. Sitten F1. Eikö F11? Mitä?! Mitä? Venä, älä nyt tee yhtään mitään. Okei. Mitä vittu tää Frapsy duo? Kuvaaks tää vielä? Ei oo. Mitä vittua? Mitä?! Täh? Älläpäs. Okei, mene! Mä oon silleen... Kuvat niinku mua takapäin silleen. Tälleen. Joo. Mä niinku ajattelen normaalisti silleen tälleen. Onks sulla takapäin kuva? Mä kuvaan jo. Okei. No leikkaa tää. No en leikkaa. No joo. Mä leikkaan sun kikkeliksi. Jos on semmoista. Juu. Hyvä. Oho! Sehän taittu. Vittu tuo autossa tommonen vittu kupla. Täs näin. Sunnuntai ajelu. Oho, peura! Perkele! Oho, mikäs täs kävi? Peura! Oi, kato! Mitä vittua? Hyppäisköhän tää paska? Hylky! Joo, frontside ollie. Minäkin tulen iskaa sinun mukasi. Perkele, minkään voi selestä. Mitä sä täällä... Ei! Mitä tapahtuu? Vittu, kato tota mun takaa rekkareisi. Okei, iso jumpsi. Kato, Mä näen. zoomattu versio. Nyt mä korjasin. Linttaa, oho. Saatana. Mitä? No kerro, Santeri poika perkele. Mä ajoin seinää päin ja mä lensin Mitä sitten... sä sitä seinää päin ajoit? Mä lensin läpi siitä ja sitten... Ei seinästä kuulu ajaa läpi. Ei kun seinää päin. Oho. Vittu meni kolmoselta ykkönen päällä. Sit kuuluu tommonen ääni. Sit kuuluu semmonen saatana. Oi juma. Nää pelille tuonne radalle niin... No mene sinä pelleille yksillä radalle saatana. Minä vedän nyt entto perkelle. Niin siinä tää on raipuminen. Minä sinä saa minulle puhuttaa. Minä olen yksityisyrittäjä. Sä oot yksityisyrittäjä. Niin. Mä ymmärrän mitä se tarkoittaa. Mä oon turkilainen ahkaahme. Mitä? Jalkaahme. Vittu se nimi on. Olen turkkilainen. Noniin. Ahane Taas jalka. jalat näkyy tosta vittu. Ei! Onks se just ahne jalka? Vittu! Enääkään pysty pakittaa. Taittuuko mitä sanot? Ihan hyvin se taittuu. Mitä sä teet ja missä sä oot? The fuck? Mä tuun täältä, kato. Mitä? Mitä? Pam! Renkaille. Ei! Mä autan sut ylös. Mä oon ihan tässä sun vieressä. Jaa! Jee!
Saatana! Oho. Laki hitti. Mitä vittua? Mitä? Kato tätä! Kato tätä! Voi vittu, autaks vähän? Joo. Ei paljon! Ja... What happened? Mitä? Eikö se ole yli? No niin tyylikkäästi siihen saatana. What? Eiks tää pitänyt olla What vähän you say? niinku... What? Mitä? Eiks tää pitänyt olla niinku vlogi? Kyllä. Mä en oikeesti ymmärrä, että mitä se... Mä en ymmärrä mitä vlogi tässä on. Ui, jumala. Tuliks toi videolle? Tuli. Vähän. Jaffa tulloo. Jaffa! Jaa, tälleen siitä vai? Mitä sä siinä? Ota hetki, ota vettä. Jaffa On tulloo. paikalla, meno siinä. Mä otan tää toisesta sun vauhtiin. Oota. Kato jos mä pystyisin ehkä hyppää sun yli. Noniin mä tuun. Joo, tuu vaan. Jaa! Vai että yli saatana. Mihin sä menet? Tarvitsen tää auto pörssöä. Mitä vittu nää renkaat tässä nyt? There you go. Ehei. Very good parking. Onks se tuning UFR, kun tää on niin vitu hieno? Tää ei edes vittu kuole yhtään. Ehkä vähän. Ei! Ai mulla oli vapaa päällä. No niin nyt lähti semmonen vittu rittingi, ettei ole ikinä nähty. Saanko vähän savusta? Mitä savusta. Vittu tää on niin hieno näköinen oikeesti. Vähän vauhtia! What? Baby UFR. Kato sitä. Älä tee mitään, mutta. Kato sitä. Älä! Menen. Kahdella pyörällä. Ei voi korjata, usasit toiseen autoon. Noniin, kato tää. Kato vittu tämä. Ja ei edes käynyt mitään. Ei niin. Kato tädä. Oho, väärä nappi, mitä? Onks nyt ihan varma? Hajuka miksi tein? Toi perse näkyy tosta pohjasta. Ossi, älä resetoi vielä. Tuu tästä ja sitten. Let's see what happens. Let's see what happens, let's set it. Vertta Norbergiin perseeseen. Et uskalla tulla. Brum perkele! Nyt äkkiä karkuun, sä et saa muuten muakin. Ai Ale enkä. karkuun, no et saa. No ei niin. Mistä sä tiesit sen? Hei! Jos sä saat mut kiinni. Mitä sä sanoit? What? Mihin sä katosit? Täällä. Ai sä laskeudut niistä vasta. Ois siinä, mä otan vähän vauhtia sää, älä niinku hyrrä. Susta tulee hyrrä. Sinä olet syntynyt hyrräksi. 4D, olen hyrrä. Minä olin
Hyrrän poika. Hyrrä! No ei toi kyllä niin hyrrä ollut. Brum brum. Tehdäänkö uusi hyrrä?